Jouluna tarjotaan parhaita herkkuja. Ensin valikoidaan parhaat ainekset, sitten niistä valmistetaan huolella mehevät ja maukkaat Caesar-ateriat, jotka kruunaavat koirasi joulun. Caesar, koska koirasi on sinulle tärkeä. Toi on mun äiti. Kohta se avaa lahjansa. Ja se avaa sen taas seuraavana päivänä. Ja sitä seuraavana. Tai sitä seuraavana. Oho. Varmaan se avaa sen ensi kesänäkin. Onhan se vähän pimeä. Eeva Joenpelto, uskomattomia uhrauksia, 139 markkaa. Suomalainen kirjakauppa. Tärkeintä joulukinkun paistamisessa on puhdas ja hyvälaatuinen kinkku. Niin ja tietenkin se, että paistaa sen oikean ajan oikeassa lämpötilassa. Eli 120 astetta ja tunti per kilo. Ja kuorutussa onkin sitten ihan jo taidetta. Kunnon joulukinkkua ei mikään voita. Miten sitä pidätkin? Uusi Dremel Professional istuu käteen. Digitaalitekniikka säätää nopeutta ja varmistaa muuttumattoman kierrosluvun. Suurimmilla tarkkuudella ja hallitusti. Dremel Professional tekee tehtäväsi helpoksi. Apunasi on 150 monipuolista ja käytännöllistä lisätarviketta. San konetiskiaine, San huuhtelukirkaste ja San astianpesukoneen puhdistaja muodostavat yhdessä täydellisen San-systeemin. Nyt San konetiskiaine uudessa kätevässä kanisterissa. San huuhtelukirkaste saa astiat säihkymään. Ja San astianpesukoneen puhdistaja poistaa rasvan ja kalkkisaastumat koneesta. Täydellinen San-systeemi. San, konetiskin asiantuntija. Perinteisten jouluruokien valmistusohjeet löydät netistä. www.finfood.fi. Sinä teet parhaasi välineillä, jotka sinulla on. Pöly näyttää häviävän, mutta suuri osa vain lentelee ympärinsä ja laskeutuu uudestaan jonnekin muualle. Mutta nyt on olemassa Swiffer, parempi tapa siivota. Swiffer-liina toimii kuin magneetti, se vetää itsensä pölyä ja pitää sen sisällään, eikä päästä sitä uudestaan leviämään. Jopa koiran ja kissan karvat pyydystetään tehokkaasti. Lopullisesti. Swiffer jättää vain puhdasta jälkeensä. Kun Swiffer on töissä, pöly on poissa. Tulevaisuuden TV ja video on JVC. Laajakuva TV:ssä ja HIVI-videossa on automaattisesti oikea kuvakoko. JVC-laatua 5 vuoden huipputakuulla. Tuomme laitteet kotiisi ja pistämme töpselin seinään. Se on niin helppoa. Teknisillä, totta kai. Vain parhaat palkitaan puolueettoman eurooppalaisen Euro NCAP:n törmäystestissä. Mukana muun muassa Volkswagen Golf, Mercedes, Opel Astra ja Audi A3. Luokkansa turvallisin auto, Renault Megane. Renault. Robbie Williams. Sing when you're winning. Maailmanlaajuinen jättimenestys. Robbie Williams, Sing when you're winning. Osta.
Nyt Markantalosta hiljainen, vettä, sähköä ja luontoa säästävä AEG-astianpesukone. Niin, siitä Markantalosta kiertää sellainen huhu, että se myy kaikki AEG-kodinkoneet ihan omilla hinnoilla. Tule sinäkin tarkistamaan, että huhu on totta Markantalossa.